Moi, moi. Mä oon Tiia. Ja mä oon Hanna. Ja tää on B-luokka podcast, jossa me keskustellaan rikoksista, salaliittoteorioista sekä muista meitä kiinnostavista synkemmistä aiheista aina perjantaisin meidän semiasiattomalla tavalla. Tätä podcastia voi kuunnella yleisimmiltä podcast-alustoilta, kuten esimerkiksi Spotifysta, iTunesista ja Suplasta. B-luokka podcastin ääniversion löytää myös YouTubesta. Käykää tilaamassa kanava. Aiheeseen liittyviä kuvia löytää myös meidän Instagram-tililtä, joka löytyy nimellä B-luokka Official. Samalla nimellä meidät löytää myös TikTokista ja Facebookista. Käy kurkkaamassa myös meidän peli- sekä vlog-kanavat. Meidät löytää kaikkialta helposti nimellä B-luokka. Tervetuloa kuuntelemaan B-luokka podcastia. Tervetuloa tämän viikon jaksoon. Tervetuloa. Ihan tähän jakson alkuun halutaan sanoa pari asiaa. Meiltä on joskus kyselty, että kannattaisiko meitä kuunnella Podimon kautta, että tukisiko se meitä jollain tavalla. Ja nythän tosiaan tilanne on se, että jopa toivottaisi, että kuuntelisitte sitä kautta, sillä nyt me saadaan niistä kuunteluista tuloja. Ollaan siis edelleen ilmaisena ja jatkossakin meidät löytää kaikilta podcast-alustoilta, mutta jos haluatte jotenkin tukea meitä, niin käykää seuraamassa meitä Podimossa ja kuunnelkaa jaksot sitä kautta. Tosiaan mä en tätä edes aikaisemmin tiennyt, mutta Podimossa voi kuunnella jaksoja ihan ilmaiseksikin, ei kaikkia, mutta ainakin osaa. Ja meidän jakso on ihan ilmaisessa kuuntelussa siellä, eli siitä ei tarvii välttämättä maksaa mitään siellä Podimossa, että meidän jaksoa voi kuunnella. Ne, jotka on käynyt katsomassa meidän ensimmäisen vlogin meidän vlogikanavalta, B-luokka, nimellä löytyy YouTubesta, niin saattaa muistaa, että me puhuttiin siellä tai suunniteltiin siellä meidän uutta podcastia. Ja tosiaan tämä podcast on nyt olemassa ja sitä voi käydä kuuntelemassa nimellä B-osasto. Ja sitä voi käydä kuuntelemassa yleisimmiltä podcast-alustoilta. Käykää tsekkaamassa B-osasto. Siellä me keskustellaan todella rennosti kaikista asioista, mistä me ikinä halutaan jutella. Semmoista viihteellistä ja hauskaa sisältöä löytyy sieltä. Toisin kuin tämä podcast, B-luokkapodcast, niin B-osasto ei tule YouTubeen ollenkaan, vaan pelkästään niille podcast-alustoille. Ja toki jos haluatte meitä tukea, niin se Podimo on place to be. B-osaston ensimmäinen jakso on tosiaan ilmestynyt nyt keskiviikkona ja se tulee tästäkin eteenpäin ilmestymään aina viikon välein keskiviikkoisin. Kiitos muuten kaikille, jotka on käynyt kuuntelemassa meidän podcastia. Paljon asioita on tapahtunut ja nyt on käynyt niin, että me ollaan tällä viikolla ensin siirrytty siellä 10 Spotifyn suosituimmissa podcasteissa ja sitten siellä 3 siitä ja nyt me ollaan oltu jo pari päivää siellä 2. Mikä on siis ihan hullua, vaan Antti Holma on meidän edellä. Häntä emme voi ohittaa, hän on kuningas enkä haluiskaan ohittaa häntä, koska Antti Holma best. Joo, hän saa siellä pysyäkin kyllä. Joo, Antti Holma, don't worry oikeasti. Kiitos kaikille ihan tosi paljon, että olette kuunnellut ja teidän avulla ollaan tosiaan sinne päästy. Tosi kiva. Itkin tosiaan sushibaarissa tämän takia, että kiva juttu sitten. Mutta jos nyt mennään ihan aiheen pariin. Tänään käsittelyssä oleva tapaus lähettää meidät Etelä-Koreaan. Pohjois-Koreaan liittyviä jaksoja ollaankin jo tehty, mutta tämän tapauksen näyttämänä toimii tosiaan Etelä-Korea. Ja tämä aihe on kuulijatoive. Kiitos taas kerran hyvästä toiveesta. Meille saa tosiaan noita toiveita lähettää. Ollaan niitä siis saatu jo tosi paljon, mutta se on tosi kiva, että on niitä vaihtoehtoja sitten siinä vaiheessa, kun päälyä ihan tyhjää, että mihin aiheeseen sitä oikein lähtisi perehtymään. Niin kuin jakson nimestä näkee, niin mä oon tehnyt tänään taustatyön Korean sammakkopojista. Sisältövaroituksena sanon, että tässä jaksossa tullaan käsittelemään alaikäisten lapsien kuolemaa, joten jos sellainen ahdistaa, niin suosittelen skippaamaan tämän jakson. Tämä tapaus on taas kerran tosi turhauttava ja pistää miettimään, että jos tämän tapauksen poliisitutkinta olisi tehty paremmin, olisiko näiden poikien kohtalo voitu selvittää. Vielä reilun 30 vuoden jälkeen tämä tapaus herättää enemmän kysymyksiä kuin antaa vastauksia. Teorioita kuitenkin on, ja keskustellaankin niistä Hannan kanssa jakson loppupuolella. Vuosi oli 1991, ja päivämäärä maaliskuun 26., kun 5 poikaa lähti Tiekun kaupungissa Etelä-Koreassa retkelle, jolta he eivät koskaan palanneet. Tieku on Etelä-Korean 3. suurin kaupunki, ja siellä on asukkaita noin 2,5 miljoonaa.
Nämä kadonneet pojat oli Wu Cheol Won, 13 vuotta, Jo Ho Chon, 12 vuotta, Kim Jong Kyu, 11 vuotta, Park Chan In, 10 vuotta ja Kim Jong Sik, 9 vuotta. Pojat asuivat perheidensä kanssa aivan tiekun laitamilla ja he olivat naapureita. Cheol Wonin isä on sanonut poikien olleen yhtä läheisiä, ellei jopa läheisimpiä kuin veljet, ja kutsui heitä viideksi muskettisoturiksi. Näistä pojista ja heidän perheestään on hyvin vähän tietoa saatavilla. Tiedetään, että he on olleet vähävaraisia ja isät on käyneet esimerkiksi tehdastöissä, eli aika tämmöisillä pienipalkkaisilla aloilla. Poikien on kerrottu olleen iloisia, valoisia ja sosiaalisia. Toi kyseinen päivä tiistai 26. maaliskuuta oli kansallinen juhlapäivä ja näin ollen ihmiset saivat nauttia vapaapäivästä. Tämä siis siitä syystä, että Etelä-Koreassa järjestettiin ensimmäiset vaalit 30 vuoteen. Pojat lähtivät matkaan aamulla aikaisin. Ilmeisesti mukana oli ollut myös kuudes poika, joka oli kuitenkin lähtenyt pian kotiinsa takas, koska oli unohtanut syödä aamupalan. Cheol Wonin isän ystävä on myöhemmin kertonut, että oli nähnyt pojat tuona aamuna ja he olivat kertoneet miehelle, että olivat menossa nappaamaan salamanterin eli pyrstösammakon munia. Tästä tulee siis nimitys sammakkopojat. Monissa lähteissä sanotaan, että toi sammakkopojat nimitys olisi jotenkin väärä nimitys, mutta kun asian tarkistin, niin Wikipediassa ainakin sanotaan, että salamanteri on sammakkoeläin ja niidenhän munia he olivat tosiaan lähdössä etsimään tänä aamuna. Poikien perheellä ei ollut tarkkaa tietoa siitä, että minne nämä pojat lähti, mutta täytyy nyt muistaa, että ollaan 90-luvun alussa, jolloin lasten valvonta oli paljon löyhempää mitä nykyään. Oli siis varmasti ihan normaalia, että lapset lähtivät leikkimään lähistölle eikä vanhemmat olleet ihan tarkkaan kartalla siitä, missä he menivät. Ihan omasta nuoruudestakin kyllä muistan. Että. Ja siis oli just sanomassa, että jo 90-luvulla on varmaan ollut myös niin kuin vielä huomattavasti löyhempää kuin 2000-luvulla, jolloin mä muistan olleni lapsi ja tosiaan leikkineeni pihoilla ja ympäri niin kuin sitä kerrostaloaluetta, millä me asuttiin. Ja siis saatettiin ihan niin kuin siinä niiden lähikerrostalojen lasten kanssa pyöriä hyvinkin kaukana siltä alueelta ja tosi, tosi nuorenakin. Niinpä. Että eikä siellä ollut mitään puhelimia, jos jollain sattui joku kännykkä olemaan, niin ok. Mutta siis muistan, että mullakin oli kännykkä niin kuin jo tosi nuorena, mutta ei niitä kanniskeltu, eikä niitä saanutkaan kanniskella mukana siellä. Että, niin kuin, että ei se ole mikään ihme mun mielestä. Nythän on asiat hyvin eri tavalla. Eihän. Niin on, niin on. Kello 1 sinä iltapäivänä sai Cheol Wonin isä puhelun Taekwondo-salin ohjaajalta, koska hänen poikansa ei ollut saapunut treeneihin sovitusti. Hyvin pian kävi ilmi, että hänen poikansa ei ollut ainoa, jonka olinpaikasta ei ollut tietoa. Myös neljän muun pojan vanhemmat olivat alkaneet huolestua, kun lapsista ei alkanut kuulua. Nämä vanhemmat alkoivat etsimään naapurustosta, mutta poikia ei löytynyt. Koska yhden vanhemman ystävä oli kertonut nähneensä pojat, ja he olivat kertoneet menevänsä etsimään sammakon munia, vanhemmat päättelivät, että lapset olisivat luultavasti suunnanneet vuorille. Vanhemmat lähtivät etsimään lapsiaan Varjon vuorille, mutta etsinät osoittautuvat turhiksi. Näistä lapsista ei näkynyt jälkeäkään. He viipyivät vuorilla tuntikausia etsien, mutta kun alkoi olla jo pimeää eikä lapsia löytynyt, he ilmoittivat pojat kadonneiksi. Valitettavasti poliisit ei ottaneet poikien katoamista tosissaan, vaan olettivat poikien lähteneen vain karkureissulle. Nyt otetaan huomioon, että kyseessä on 9-13-vuotiaat pojat. Siis mun mielestä aivan sama. Niin, siis nuorin on ollut 9-vuotias. Niin, sitä mä just tarkoitan, että aivan sama, että onko ne lähtenyt karkureissulle vai ei. No joka tapauksessa niin. On ikäiset lapset jossain, missä vanhemmat tai aikuiset ei tiedä, missä ne on. Niinpä, just se. Se on siis aivan sama. Mun mielestä on niin turhan päivästä, että sillä ei ole mitään merkitystä, onko ne karussa vai onko ne kadonnut muuten jonkun toisen toimesta. Eli siis ihan alusta alkaen tämä tutkinta ei lähtenyt kovin hyvin liikkeelle. Poliisin mielipide oli, että pojat oli kadottaneet ajantajunsa leikkiessään tai sitten he olivat omasta halustaan lähteneet karkureissulle. Kiva, että lapset vaan saa tolleen valita, että joo, no mä lähden karkureissulle, ei mua kukaan kuitenkaan lähde etsimään, niin mä voin, niin. Juu, aiva. Joo, näin on. Mä katsoin tästä tapauksesta tehdyn dokumentin, jonka linkkaan taas tuonne lähteisiin. Tässä dokumentissa ääneen pääsee lapsien vanhemmat ja heistä huokuu edelleen kaikkien näiden vuosien jälkeen se,
että he eivät olleet tyytyväisiä poliisin toimintaan. Tämä dokumentti on siis ihan parin vuoden takaa, eli aika uusi. Ja nämä vanhemmat, ketkä tässä on äänessä, niin on tietysti jo vanhoja ihmisiä. Ja kovasti kävi sääliksi, kun mä katsoin tuota dokkaria. Tässä dokumentissa oli jotenkin tosi jännää se, että vaan näiden poikien isät oli äänessä. Mä en siis tiedä Korean kulttuurista ihan hirveästi, joten voiko se olla joku kulttuurinen juttu, että näitä äitejä ei tässä dokumentissa nähty, en tiedä. Mä siis en ole mikään Etelä-Korean kulttuurin ekspertti, mutta siis mä oon jonkun verran seurannut populaarikulttuuria ja nimenomaan musiikkia ja näitä sarjoja ja muita. Ja siinä mielessä niin kun tiedän jotain ja sen mitä mä tiedän varmaksi on se, että edelleen Koreassa on todella selkeät roolit miehillä ja naisilla. Toki en tiedä, siis aivan eri tavalla kuin meillä täällä. Tosi paljon selkeämmät roolit. En siis tiedä, että onko tämä nyt vaikuttanut välttämättä tässä tilanteessa. En voi sitä sanoa. Mutta voi olla hyvin mahdollista, että on ajateltu, että se on niinku tavallaan niiden isien rooli ottaa niinku tämä julkinen puoli hallintaan, mistä me tiedetään. Niin se voi olla. Ja mistä me tiedetään edes sitä, että missä nämä poikien toiset vanhemmat ylipäätänsä on, kun ei meillä ole mitään tietoa. Eikä se nyt välttämättä ole hirveän helppoa edes lähteä tuommoisen dokumentin tekemisen mukaan, missä revitään kaikki haavat uudestaan auki. Ei todellakaan siis. Ei missään tapauksessa. Jos joku ei halua tuommoiseen lähteä, niin en siitä kyllä syyllistä mitenkään. Joo, ei sitä voi ketään syyttää kyllä. No ei. Vaalien takia poikien katoaminen ei aluksi saanut suurtakaan mediahuomioon. Heitä pidettiin tosiaan vaan karkulaisina, ei kadonneina. Vaikea edes kuvitella, että miltä näistä vanhemmista on tuntunut, kun kukaan ei tuntunut olleen kiinnostuneen näistä katoamisista, vaikka heidän maailmansa oli juuri pirstaloitunut palasiksi. Dokumentissa yksi isä kertoo, kuinka vanhemmat alkoi pian olla niin turhautuneita, että alkoivat syyttelemään katoamisista toisiaan. Siis olin vaan sanomassa sitä, että siis mä ymmärrän tuommoisen turhautumisen ihan totaalisesti. Siis vaikka olisi semmoinen tilanne, että poliisit tekisikin oikeasti kaiken, mitä ne pystyisi, niin silti oikeasti toi on semmoinen tilanne, missä niinku vanhempana varmaan siinä olotilassa on helppo lähteä syyttelemään toisia, vaikkei siihen olisi mitään niinku oikeaa syytä. Mutta nyt varsinkin, kun ottaa huomioon sen, että tätä ei selvästi ole lähdetty tutkimaan niinku oikein. Ihan varmasti 90-luvulla on jo ymmärretty se, että ei 9-vuotias poika vaan päätä, että mä lähden ja kaikki on vaan sitten silleen, että okei, se on nyt vaan lähtenyt. Ei se mene silleen. Ei se niinku voi mennä silleen. Niin. Että niinku mä ymmärrän sen turhautumisen täysin. Ja mieti siis itse se tilanne, että sä soittaisit, että joo, että mun mukula on kadonnut. Ja sitten poliisi olisi vaan, että joo, hän on itse lähtenyt. Ei jumalauta. Niin, juu. Ei tuossa ole niinku mitään järkeä. No ei todellakaan. Niin se turhautuminen siinä, niin mä en voi siitä tosiaan myöskään todella syyttää yhtään ketään. Ei. Pojista oli tehty tämmöisiä paperisia katoamisilmoituksia, mutta sen sijaan, että olisi etsitty kadonneita poikia, oli lehtisiin printattu, että pojat olivat karkulaisia. Tämä tietysti turhautti näitä vanhempia vielä lisää, sillä he tiesivät, ettei nämä pojat olisi lähteneet omasta vapaasta tahdostaan. 3 päivää poikien katoamisen jälkeen yhden pojan kotiin tuli puhelu. Perheiden puhelimessa oli nauhoituslaitteet, joten puhelu saatiin nauhalle. Missään ei mainittu, mutta mä oletan, että nämä oli jotkut poliisin asentamat nauhoituslaitteet, että vaikka poliisi ei aktiivisesti tutkinut poikien katoamista, niin olivat he sitten kuitenkin jotain tehnyt. Mä nyt en usko, että 90-luvulla kellään muuten vaan olisi nauhoituslaitetta puhelimessa. Toki siis tämä ei ole mitään faktaa, tämä on mun omaa mututuntumaa, eiku mutujuttuja. On tästä, että kun puhutaan asioista, mistä me ei tiedetä. Taas puhutaan asioista, joista ei tiedetä. Mutta olettaisin siis näin kyllä minäkin, että ei. Niin. Tässä puhelussa miesääni kertoi, että hänellä oli lapset, että he olivat huonossa kunnossa ja 2 heistä oli todella kipeitä. Mies pyysi suurta summaa rahaa ja halusi, että se toimitetaan paikkaan, joka oli lähellä rautatieasemaa. Tämä toi vanhemmille tietysti ihan valtavasti toivoa, mutta valitettavasti kun he saapuivat paikalle rahojen sekä poliisien kanssa ei siellä ollutkaan ketään. Ilmeisesti tässä oli siis kyse jostain tosi hauskasta pilasta. Ja mä en vaan pysty käsittämään, kuinka kenelläkään on sydäntä tehdä jotain tuommoista. Siis mulla tulee ekana mieleen, tietysti, että jos jollain on oikeasti niin suuri rahan tarve, että on valmis tekemään jotain noin hirveätä, niin se on niinku
ei, siis mä en hyväksy sitä missään tapauksessa, mutta se on tavallaan asia erikseen. Mutta jos tää on jonkun mielestä vaan hauska pila tai joku saa tästä jotain, niin siis mä en tosiaan voi antaa mitään diagnoosia kellekään, kuten me tiedetään, kaikki tietää sen. Mutta sanonpa tässä vaan semmoisen, että se ei ole semmoisen ihmisen toiminta, jolla on ihan normaali psyyke. Mm. Siis ei todellakaan kuvittele siis itse, niin kuin, että on tommonen tilanne, maailmalla puhutaan tommosesta ja sä keksit, että oispa muuten hauska soittaa. Niin, mutta tää ei ole viimeinen kerta. Niin. Mutta siis kun on, kyllähän täällä Suomessakin niitä on tapahtunut, että ihmiset tekee piloja. Tapahtuu siis edelleenkin, että ihmiset tekee piloja vakavilla asioilla ja soittelee. Niin. Ja ihan siis uskon, että on ihan yleistäkin, että jonnekin vihjepuhelimeen soitellaan läpällä. Ja sitten poliisi tekee turhaa työtä. Niin ja varmasti. Niin kuin tälleen. Ei se on, niin kuin, mä en näe siinä. Se on niin typerää. Siis kyseessä on oikeat ihmiset, jotka oikeasti etsii lähimmäisiä tai etsii niin kuin totuutta joidenkin asioiden suhteen. Siinä ei ole mitään hauskaa. Ei todellakaan. Vasta vajaan viikon päästä media alkoi tarttumaan viiden pojan katoamiseen. Tapauksesta teki erikoisen se, että kadoksissa oli yhden lapsen sijaan 5 lasta. Yhden lapsen katoamisen vielä ymmärtäisi, mutta kun 5 lasta katoo savuna ilmaan, on se pikkasen kummallista. Muutama päivä tämän jälkeen alkoi tapaus saamaan kansainvälistä mediahuomioon ja poliisikin tuntui alkavan ottamaan tämän asian vakavemmin. Mutta tosi kiva, että vasta siinä vaiheessa, kun tapaus saa kansainvälistä mediahuomioon, niin poliisi alkaa kunnolla vasta tekemään jotain. Toi on tosi yleistä. Mutta siis, come on. Niin. Mä muuten siinäkin kohtaa, kun sä sanoit siitä, että oli kirjoitettu niihin lappusiin, niihin etsintäkuulutuksiin vai mitä ikinä nyt onkaan, että ne on karanneita tai niinku, mitä niissä luki. Karkulaisia. Niin karkulaisia. Niin siis minkä takia siihen on pitänyt kirjoittaa karkulaiset, kun kerran ne on joka tapauksessa kadonneita, oli ne sitten karkulaisia Niinpä. Tai ei. Siinä on jotenkin koitettu jotenkin, tai tulee itselle semmoinen olo, että on koitettu tarkoituksella niin kuin minimoida sitä tilanteen vakavuutta. Joo, no silti se kuulostaa just nimenomaan. Niin. Perheet sai tosiaan kokea toisenkin tämmöisen tosi hauskan pilan, kun he osallistuivat tämmöiseen uutisohjelmaan, jonne sai myös soittaa vihjeitä. Ohjelmaan saapui puhelu, jossa pieni poika kertoi itkien olevansa John Sick. Puhelu katkesi kesken, mutta John Sickin äiti vahvisti, että se todella oli hänen poikansa. Tästä saatiin taas ihan valtavasti toivoa, että ainakin yksi näistä lapsista olisi hengissä. Pian kävi kuitenkin ilmi, että kyse oli taas pilapuhelusta. Ja siis mun sydän särkyy. Mä oikeasti siis mun sydän särkyy myös, koska se äiti ei ole varmaan mitään halunnut kovempaa kuin, että se kuulisi oman poikansa äänen siellä. Ja sitten kun siellä on joku niin kuin nuoren pojan ääni kuuluu, niin kyllähän se voi hyvinkin olla niin kuin tosikin lähellä tai tarpeeksi lähellä, että hän on niin kuin sitä ajatellut, että siellä se on. Hmm. Jopa silloinen presidentti otti asiaan kantaa ja määräsi poliisit tutkimaan katoamisia paremmin. Tämän jälkeen tuhansia ihmisiä etsi poikia vuorilta, mutta mitään ei kuitenkaan löytynyt. Siellä siis tehtiin tosi laajoja etsintöjä noin vuoden ajan. Mutta valitettavasti turhaan. Näiden poikien isät omistivat koko elämänsä poikien löytämiseksi. He lopettivat työnsä ja ostivat halvan pienen kuorma-auton ja etsivät tämän kanssa poikiaan ympäri maata. Kuorma-auton kylkiin he oli liimanneet tämmöiset säänkestävät katoamisilmoitukset pojista. Isät kokivat, että heillä ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin etsiä itse, kuten arvata saattaa niitä poikien katoaminen oli vanhemmille todella raskasta. Sen lisäksi, että he eivät tuntuneet saavan mitään apua, olivat he myös menettäneet yksityisyytensä ihan kokonaan. Koska he pitivät itse tapausta niin voimakkaasti esillä, niin heidät tunnistettiin joka puolella ja tosiaan heidän yksityisyytensä oli kokonaan poissa. He eivät voineet näyttäytyä missään julkisesti esimerkiksi hymyillen, koska ihmiset alkoivat heti puhumaan tästä, että he eivät olleet tarpeeksi surullisia poikiensa katoamisesta. Mikä on siis ihan naurettavaa, kun miettii, että mitä uhrauksia nämä perheet oli tehnyt näiden etsintöjen eteen. Vaikka he saivat paljon lahjoituksia, niin he käyttivät tosi paljon omaa rahaa etsintöihin ja tosiaan lopettivat jopa työnsä. Ja reissasivat siis ympäri maata. Ja siis tuossa tulee niin kuin mun mielestä niin hirvittävä olo, koska ihmiset, jotka on, suurin osa ihmisistä on menettänyt jonkun läheisen ihmisen. Se, minkälaisia erilaisia tunteita siitä tulee, on tosi sekavaa, varsinkin alkuaikoina. Ja siis vaikka läheinen kuolisi jostain luonnollisesta syystä, niin semmoiset iloiset
hetket, jotka tulee siitä niin kuin sen kuoleman jälkeen, niistä voi kokea tosi suurta syyllisyyttä. Mutta ei ihmiset, ei ihmisistä tule mitään niin kuin, tiedätkö, haamuja sen jälkeen, kun jotain hirveitä niin tapahtuu. Että ihmiset voi silti nauraa ja hymyillä. Ja se voi olla, vaikka ei kokiskaan iloa välttämättä, niin se voi olla vähän sellainen automaatiokin, tiedätkö, että ympäristön takia vaan niin kuin, sä naureskelet jollekin asioille, vaikka mikään ei ole sillä hetkellä niin hauskaa. Niin toi on todella epäreilua, niin on, että jotain ihmistä niin kuin, syyllistetään sen takia, että se on kokenut jotain ilon hetkiä silloin, kun on vaikeita aikoja. Ei se niin kuin vaan, ei asiat ole niin mustavalkoisia, tiedäkö. Noin vuosi katoamisen jälkeen kävi ilmi, että tiedustelupalvelu seurasi poikien vanhempia. Nämä vanhemmat teki paljon haastatteluja ja heidän apunaan oli National Organization of Finding Missing Children and Family-järjestön puheenjohtaja Na Chu Bong. Hän oli nähnyt usein saman miehen tilaisuuksissa ja päätti sitten lopulta kysyä tältä mieheltä, että oliko se toimittaja vai mikä hänen tehtävänsä oli. Mies oli antanut käyntikorttinsa, jossa oli ainoastaan miehen nimi ja numero. Myöhemmin kävi ilmi, että kyseinen mies oli tiedustelupalvelun hommissa. Vanhempien mukaan tiedustelupalvelu seurasi vanhempia herkeämättä ja raportoivat tietonsa edelleen. Vanhemmat oli toki järkyttyneitä tästä ja mä ymmärrän sen tosi hyvin. He halusivat, että heidän lapsiaan olisi etsitty, mutta sen sijaan he joutuivat itse tutkinnan kohteeksi. Mutta useissa tapauksissa vanhempia kyllä tutkitaan, että sinänsä tässä ei ole mitään uutta. Mä silti ymmärrän tämän vanhempien mielipahan tässä, varsinkin kun he on kokenut, että poliisi on kohdellut heitä muutenkin kävästi ja alentavasti. Mä en siis koita antaa tässä poliisille nyt mitään kreditsejä, koska ne ei niitä ansaitse tässä tilanteessa, mutta on ehkä myös hyvä muistaa, että vaikka niillä vanhemmilla on oikeus olla niin kuin loukkaantuneita tosta, niin valitettavasti myös vanhemmat on usein, tai no ei ehkä vanhempia suoraan tässä syyllistä, vaan niin kuin lähiomaiset voi oikeasti olla usein syyllisiä johonkin tämmöisiin hirveisiin tekoihin. Niinpä, mutta yksi, mitä mä mietin tässä, että miksi vasta vuoden jälkeen, että miksi heitä ei ole sit tutkittu heti, sitä mä mietin myös, mutta en tiedä. Siis jostain syystä sitä ei vaan ole oikeasti otettu vakavasti sitä koko tilannetta. En vaan niinku ymmärrä, että miksi. Siis tässä tulee vaan paistaa jotenkin se, että niin, jostain syystä poliisi on niinku ihan kokonaan ignorannut tämän tilanteen. Tapahtui myös yksi tosi outo välikohtaus armeijan kanssa. Mä en ole nyt tässä vielä ollenkaan maininnut armeijaa, koska me puhutaan siitä aika paljon tuolla jakson lopussa. Mutta perhe on siis alusta asti epäillyt, että armeijalla voisi olla jotain tekemistä poikien katoamisen kanssa. Yksi syy on se, että paikka, josta pojat katosi, eli tämä vuori, on hyvin lähellä armeijan tukikohtaa. Armeija ja poliisi on kuitenkin alusta asti kieltänyt tämän, eikä poliisi näin ollen ole tutkinut asevoimien mahdollista sekaantumista asiaan. Me puhutaan siitä tosiaan myöhemmin vielä lisää, mutta koska mä käyn tätä tapausta nyt läpi tämmöisen niin kuin aikajaanan mukaan, niin mä kerron tämän erikoisen tapahtuman nyt. Eli armeijasta otettiin yhteyttä kaikkien poikien vanhempiin ja pyydettiin poliisilta salassa pidettävää tapaamista. Kuulostaa jo niin kuin heti alkuun todella omituiselta. Eli siis armeijan jotkut jäsenet halusi tavata näitä vanhempia niin, että poliisi ei saisi siitä tietää. Joo. Vanhemmat meni sitten tänne tapaamiseen pimeän tultua ja täällä tukikohdassa heidät johdatettiin suureen telttaan, joka oli täynnä sotilaita. Siellä heille kerrottiin, että he pystyisivät antaa vanhemmille yliluonnolliset kyvyt, joiden avulla he voisivat löytää poikansa. Siis mitä? Joo. Ihan niin kuin todella. Nyt ei haiskahda yhtään tämä homma sitten taas. Niin. Tämä siis kerrottiin siinä dokumentissa, minkä mä katsoin. Tässä dokumentissa puhuttiin vaan heistä, eikä sitä tarkennettu sen enempää. Niin mä oletan, että tällä heillä tarkoitettiin siis sotilaita tai jotain muita armeijan työntekijöitä. Ja he sitten laittoivat käteensä näiden vanhempien päiden päälle antaakseen näille yliluonnolliset voimat. Ainoastaan yhden pojan äiti koki saaneensa voimia. Hän alkoi puhua taukoamatta ja lähti kuljettamaan porukkaa vuorille. Yhtäkkiä hän huusi, että lapsemme ovat täällä. Tätä paikkaa tutkittiin, mutta mitään ei löytynyt. En ole nyt varmaan ainoa, joka ei usko, että tässä nyt mitään yliluonnollista olisi ollut. Mä
vaan luulen, että tämä äiti halusi niin kovasti saada vastauksia ja löytää poikansa, että hän oikeasti kuvitteli saaneensa tästä jotain voimia. Eli vähän tämmöinen, tiedätkö, placebo-vaikutus. Joo. Mulla on siis tässä jo teoria pystyssä. Mä siis ehkä uskon, että se armeija ehkä liittyy tähän jotenkin, ja ne otti sinne ne vanhemmat salassa vaan sen takia, että jos ne vanhemmat puhuu jotain, niin niiden uskottavuus menee kokonaan, koska toi on niin uskomaton keissi. Hyvä teoria muuten. Mä en ole tuota ajatellutkaan, mutta siis toihan olisi täydellistä. Niin, mä luulen, että se on oikeasti. Siis mä en keksi mitään muuta syytä, miksi joku armeija tekisi tolle. Ne on ollut silleen, miten me saadaan kokonaan niiden uskottavuus, että ne vaan, niille vaan nauretaan, jos ne niin. syyttää meitä. Tai jos meitä epäilee. Niin, ja sehän tekee tästä vielä surullisempaa. Niin. Ne oli siis valmiita tekemään mitä tahansa niiden lasten löytämiseksi. Ja sitten heille vaan tehdään tuommoista koko ajan. Niin. Lopulta tämä poikien tapaus alkoi painua unholaan ja ainoat, jotka enää etsivät, olivat nämä vanhemmat. Tapaus ei myöskään saanut enää mediahuomiota, vaikka vanhemmat yrittivät tehdä mitä. Ketään ei ollut enää kiinnostunut. He etsivät poikiaan yhteensä 3 vuoden ajan, kunnes heidän oli pakko palata koteihinsa huolehtimaan muista perheenjäsenistään. Kaikilla ei kuitenkaan ollut enää töitä mihin palata ja jotkut joutuivat myös poliisien kanssa kahnauksiin. Useimmat heistä myös tarttuivat pulloon, ja yksi isä jäi koukkuun unilääkkeisiin. He olivat rahattomia ja masentuneita. 5 vuotta katoamisten jälkeen eräs rikospsykologi tuli julkisuuteen ja kertoi, että oli tutkinut kadonneiden poikien tapausta. Hän väitti, että John Sickin isä oli tappanut lapset, joiden jäänteet olisi tämän psykologin mukaan perheen talon kellarissa haudattuna. Tällä isällä ei ollut alibia ensimmäiselle 3 tunnille, kun nämä pojat katosi, mutta en tiedä, kai se olisi saatu jo aiemmin selville, jos tämä isä olisi ollut lasten katoamisten takana. Toisaalta, niin kuin sä sanoit, niin eihän tätä tutkittu hirveän hyvin, että voihan se johtua siitäkin. Poliisi oli ensin skeptinen tämän asian suhteen, mutta he suostuivat tutkimaan taloa ja pesuhuoneesta löytyi tämän John Sickin kengät. Ja mikähän helvetin todiste se on yhtään mistään? Mutta se sai kuitenkin poliisit kiinnostumaan ja lopulta homma meni niin pitkälle, että tämän psykologin väitteiden takia kellarin lattia avattiin ja paikka tutkittiin. Ja siis sitä ei avattu mitenkään ihan nätisti. Siinä dokumentissa näytetään ihan videokuvaa, kun ne tutkii sitä. Ja siellä on siis ihan kaivinkoneita ja tämmöisiä, mitkä siis oikeasti niin kuin vetää sitä taloa ihan paskaksi. Oh my god. Siis se on sen pojan isä. Se on sen pojan koti. Totta vitussa siellä on sen kamppeita. Niinpä. Mikä todiste se on? Wow, löysi kengät sieltä. Siis mitä? Vai että sillä pojalla oli vain 1 kengät ja ne oli sen jalassa silloin, kun se katosi vai ok? Joo. No niin. Näinhän se on. Mitä tuohon edes voi sanoa, että sä mieti, jos sulla olisi tuommoinen tilanne, sit sun himaan tultaisi ja sit poliisi on silleen, siis mitä nämä pojan kengät tekee täällä? Sit sä vaan tuijotat silleen, että mitä vittu. Siis mitä sä selität? Niin. Mä en ymmärrä, että ajateltiinko tässä, että 5 vuoden jälkeen ne kaikki tavarat olisi pitänyt hävittää. Ei ihmiset tee niin. Ei niin. Monet säilyttää vuosia ja vuosia jotain tavaroita. Siis monethan pitää jotain huoneitakin ihan ennallaan. Ja... Niin ja siis vielä se, että he on kadonneita. He ei ole kuolleita. He pitää koko ajan toivoa yllä. Niin. Totta kai ne pitää niiden tavaroita siellä talossa. Tämä rikospsykologi tosiaan johti tutkimusta ja kertoi ihan, että mistä pitää kaivaa. Paikalla oli uutiskanavien kuvausryhmiä ja tämä oli tosi iso juttu silloin. Poikien vanhemmat oli tietysti täysin pöyristyneitä näistä väitteistä ja ehdottomasti kielsi, että talon alta löytyisi yhtään mitään tai että John Sickin isä olisi millään tavalla osallisena poikien katoamisen. Ei nyt varmaan yllätä taas ketään, että nämä etsinnät todettiin turhiksi. Ei siellä mitään ruumiita ollut, ja musta on ihan uskomatonta, että joku hemmetin rikospsykologi tekee tällaisia päätelmiä, ja poliisit vaan tanssii sen pillin mukaan. Niin kuin mitä ihmettä? Ja mua tosiaan kiinnostaa, että mitä näyttöä jollain poliisipsykologilla on siitä, että jonkun niistä isistä, siis mitä tutkimuksia se on tehnyt, jotka on johtanut siihen? Niinpä. Miten se olisi muka voinut tasan tarkkaan tietää jonkun paikan, että missä näiden lasten ruumiit on. Onks hän siis joku selvännäkijä? Vai siis mikä ehkä juttu? Ehkä hänkin on käynyt siellä armeijan pakeilla. Unos. Varmaa. Saanut vähän supervoimia sitten sieltä. Ihmiset olisivat tietysti vihaisia tälle psykologille, koska siis se oli väärässä. Hän oli väärässä. Hän ei tiennyt mistään mitään. Niin hän sitten, tämä psykologi, otti sitten jalat alle ja lähti pois sieltä. Ja poliisi
joutui ottamaan ihan hänet huostaansa lopulta oman turvallisuutensa takia. Hän teki sitten julkisen anteeksi pyynnön, jossa hän kertoi olleensa ihan varma, että pojat löytyisi tämän talon alta, ja hän uskoi, että heillä ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin tutkia ja repiä auki talon kellari. Tämän tapauksen jälkeen ei tapahtunut moneen vuoteen minkäänlaista edistystä. 11 vuotta katoamisen jälkeen tapahtui kuitenkin jotain, joka toi edes vähän selvyyttä poikien kohtaloihin. Tässä vaiheessa kaksi poikien isistä oli jo kuollut, joten he eivät koskaan saaneet tietää, mitä heidän pojilleen oli käynyt. 26. syyskuuta vuonna 2002 kaksi miestä oli Varoingvuorilla keräämässä tammenterhoja, kun he tekivät järkyttävän löydön. He löysivät nämä lasten jäänteet, jotka oli kiedottu toisiinsa. Poikien hihat oli ilmeisesti jotenkin solmussa ja osa heistä oli myös tosi oudoissa asennoissa. Siinä mun katsomassa dokkarissa näkee ihan kuvia ja video sieltä paikan päältä ja niissä siis näytetään ihan näitä jäänteitä ja vaatteita. Jäljellähän oli siis pelkät luurangot enää ja ne vaatteet, eli siis mun mielestä ne ei ollut mitenkään erityisen järkyttäviä ne videot, mutta siis tietysti ihan varauksella menee sitten katsomaan niitä, jos menee. Mutta mä melkein suosittelisin kyllä menee kattoon ne, koska joo, siitä sai tosi hyvin jotenkin näki, miten ne siellä oli. Mulla on siis yksi järkyttävä asia, minkä mä haluan tässä mainita, jos joku ei tässä miettinyt sitä, on se, että siellähän tehtiin niitä etsintöjä tosi pitkään tuhansien ihmisten voimin siellä vuorilla. Eiks tehty? Tehtiin. Miten on mahdollista, että kaksi tammenteron keräjää menee sinne ja löytää ne ruumit vahingossa? Niin. Mitä sä nyt mietit tässä siis? Avaappa vähän. Mietin vaan, että siellä tehtiin kuukausia etsintöjä tuhansien ihmisten voimin ja ne ei löydä sieltä mitään. Ja kaksi tammenterhon keräjää löytää ne. Niin onhan se mun mielestä vähän epäilyttävää. Eikö se sun mielestä ole? Mutta siis kenen epäilet sä tässä nyt, että on? Se on kummallista. Mä en sitä nyt tässä sano. Mutta siis epäilet sä nyt, mä epäilen vilppiä, sen verran voin kertoa. Eli siis sä epäilet, että ne olisikin nämä tammenterhon keräilijät? Ei, mä epäilen, että joku muu on asettanut sinne jälkikäteen. Okei, no tää on pystytty kumoamaan tää väite, että niitä olisi siirrelty niitä ruumiita. Niistä luista on pystytty päättelemään, että ne on ollut siellä paikallaan. Siis, mutta se on mun mielestä niinku kummallista, koska ne on kuitenkin ollut vielä silloin, kun niitä etsintöjä on tehty, niin luultavasti niinku jossain mätänemisprosessissa eikä mitään luita, tiedätkö? Et siellä on oikeasti ollut siis monen lapsen ruumiit makoilu jossain ja niitä ei ole löydetty. Niin. Kai niillä nyt jotkut koirat ja kaikki on ollut siellä luultavasti, tiedätkö, tai mitä muulla ja sitten ne käyttääkään varmaan siellä. Siis muuli nyt siitä, kun eikö aika monessa keississä on ollut muuleja. No niin. Se on tosi kummallista. Ja kun mä kirjoitin tätä jaksoa, niin mä mietin sitä myös, että niitä ruumiita on ihan salettiin siirrelty. Joo. Mutta tosiaan jostain näistä luista ja jostain on pystytty päättelemään, että ne on ollut siellä samalla paikalla. Mä toivon tosiaan, että näin on, että siis, että niitä on oikeasti katsottu niitä luita ja niistä on oikeasti pystynyt päättelemään jotain, koska siis kuulostaako se ehkä vähän kummalliselta, että noin vanhoista ruumista tai noin vanhoista luista on pystytty päättelemään tuommoista? En usko, että siinä on mitään kummallista. Okei, mun mielestä tässä on kummallista, koska siis mulle tulee tästä heti semmoinen olo, tietsä, että tässä on nyt aika monta tahoa niin kuin peittelemässä jotain. Mm. Mä toivon, että tämä luista lukeminen ei ole mikään peittelyyritys myöskin. Mm. Mä tuossa alussa sanoin, että tämä tutkinta hoidettiin huonosti ihan alusta asti. Ja silloin, kun poliisit saapui paikalle, ei heillä tuntunut olevan hajuakaan siitä, mitä he olivat tekemässä. He eivät todellakaan ollut mitään asiantuntijoita tällaisessa tilanteessa, vaan he olivat ihan tavallisia poliiseja. Heillä ei siis vaan ollut tarpeeksi osaamista tämän kaltaiseen tutkintaan. Kun he keräsivät näitä luita, ne kerättiin kaikki samaan kasaan, ja näin ei tietenkään tulisi toimia, vaan ne luut pitäisi erotella toisistaan, ja jokaisen ruumiin luut pitäisi kerätä omaan kasaansa. Tai kasaan, siis näistä yritetään tietysti tehdä siis sitä luurankoa, mutta näin karkeasti sanottuna. Lisäksi näitä luita kerättiin likasten sanomalehtien päälle, eikä siis edes millekään puhtaalle alustalle. Tässä koko hommassa ei ollut siis minkäännäköistä järjestelmällisyyttä. Kun tänne paikalle sitten tunteja myöhemmin saapui tutkija, joka oikeasti tiesikin jostain jotain, hän oli järkyttynyt siitä, että miten tämä tutkinta oli aloitettu. Monia mahdollisia todisteita oli jo ehditty tuhoamaan.
Siis tässä nyt vinkki kaikille poliiseille ja tuleville poliiseille. Ja määhän en ole poliisi, enkä ole minkään sortin tutkija, paitsi näitä podcast-jaksoja varten. Etkä muuten minkään alan ammattilainenkaan, niin kuin minäkään. En siis, ei meillä ole mitään edes niin kuin rahkeita semmoisia ammattilaisuuteen. Ei todella. Mutta semmoinen juttu vaan, että jos sä löydät jotain epäilyttävää, varsinkin kun sä oot poliisi, älä nyt vitussa mene koskemaan siihen, jos et sä tiedä, mitä sä teet. Niinpä. Älä koske, odota, soita jollekin. Hei, mä löysin jotain, tuutteko tsekkaamaan? Ei jumalauta. Siis mä en voi ymmärtää, että miten näitä tutkintoja tosi usein tunnutaan pilaava jollain ihan typerin, siis jonkun ihan typerän syyn takia. Sillä oikeasti tämä on se skenaario, kuvittele. Meet huoneeseen, joka on täynnä kaikenlaista helvettiin epäilyttävää. Ja oot silleen, pojat, kerätäänkö? Kaikki kokoon nyt täältä näin. Juu, ilman hanskoja ja heitetään likaisiin muovipusseihin nämä kamat ja siis. Ja me siis paskotaan tässä nyt kaikki poliisit, mutta kyllä te varmaan tiedätte, että me ei tarkoiteta kaikkia ei, poliiseja siis tässä. Niin. Mutta kaikki, ketkä kuuntelee True Crime podcasteja, niin varmaan tiedostaa sen, että tosi moni tutkinta on mennyt kyllä täysin vihkoon. Siis tiedätkö, ennen kuin edes missään lukee, että tämä meni täysin vihkoon, niin sä jo huudat sisäisesti sille, mä tiedän jo mihin tämä menee, että toi niin. Kusipäät keräs noin johonkin pitun muovisäkkeihin ja vei komposti oikein. Ihan hirveetä. Me ei nyt naurata tälle keissille, vaan siis kuinka surullista tämä oikeasti on niin. Sille, mä nauretan. Paikalla oli siis myös ihan älyttömästi väkeä. Ja myös näiden lasten perheitä. Ja he olivat ymmärrettävästi tosi järkyttyneitä siitä, että kuinka heidän lastensa jäänteitä kohdeltiin. Paikalta löytyi myös luoteja sekä hylsyjä. Näitä löytyi Jonkion vaatteista ja tämä sai kaikki tietysti uskomaan, että pojat olisivat joutuneet henkirikoksen uhreiksi. Luoteja ja hylsyjä löytyi jopa pojan alusvaatteista. Seuraavana päivänä kuitenkin poliisipäällikkö antoi lausunnon, jossa kertoi poikien kuolleen hypotermiaan. Hän sanoi, että lapsia ei oltu haudattu ja että he olivat niissä asennoissa, joissa olivat, koska olivat hakeneet lämpöä toisistaan. Luodeista taas sanottiin, että koska aivan lähistöllä oli armeijan tukikohta ja siellä harjoiteltiin myös ampumista, olivat nuo luodit kulkeutuneet sen takia poikien löytöpaikalle. Me jutellaan noista luodeista ja armeijan tukikohdasta ihan kohta lisää. Mä en siis tiedä, että miksi se poliisipäällikkö on ihan pokkana väittänyt, ettei näitä ruumiita oltaisi haudattu. Ne jouduttiin kaivamaan maasta esille, eikö se kerro jo siitä, että ne on haudattu. Ja mikäli pojat tosiaan olisi kuollut hypotermian, mihin mä en siis usko ollenkaan, niin eläimet olisi kyllä aivan varmasti repinyt nämä jäänteet ympäri tätä metsää. Siellä vuorilla on tehty ihan älyttömän paljon etsintöjä, että jos ne ruumiit olisi vaan ollut maassa makaamassa, niin miten kukaan ei olisi löytänyt niitä. Siis sen takia mä mietin sitä, kun sä sanoit sitä luujuttua, että niistä luista nähtiin, että niitä ruumiita ei ole siirrelty ja näin. Miten on mahdollista, että joitain ruumiita ei ole mukaan esimerkiksi eläimet siirrellyt tai käynyt repimässä ja muuta? Niin, mä en tiedä siitä, että kuin syvälle nämä on haudattu esimerkiksi, jos ne on tarpeeksi syvällä. Mutta toisaalta eläimilläkin on tosi tarkka hajuaisti, että mä en siis tiedä. Mutta kyllähän sitä nyt muissakin tapauksissa on, että jotain ruumiita on haudattu ja ne on ollut juunut ties kuinka pitkään ennen kuin kukaan on löytänyt. Että ei tämä nyt ihan ennenkuulumatonta kuitenkaan ole. Ei. Mutta sitä, mitä mä siis oikeasti mietin, ja nyt mä korostan siis, että mä en tiedä mistään mitään. Mä puhun nyt jostain asiasta, mistä mä en tiedä mitään. Mutta jotenkin enemmän törmää siihen, että mitä enemmän aikaa kuluu, kun ruumiita tai jäänteitä löydetään, niin sitä epävarmemmin pystytään kertomaan niistä jotain, tiedätkö? Niin jotenkin se, että siitä on nyt kuitenkin kulunut vuosia ja vuosia, ja sitten jotkut luutuntijat on silleen, juu, ei näitä ole ikinä siirretty mihinkään. Niin se on mun mielestä henkilökohtaisesti epäilyttävää, koska ei ne tutkimukset loppunut just vähän niin kuin siinä, kun ennen kuin ne löydettiin, vaan oli tutkimukset ja etsinnät oli loppunut jo vuosia ennen kuin ne itse jäänteet löydettiin. Joten eikö siinä välissä olisi voinut mukaan olla mahdollista, että ne on siirretty sinne? Mm. Mä vaan mietin sitä itse, niin kuin, että onko toi oikeasti jotenkin, onko joku sellainen tutkintakeino, koska tuntuu usein, että sit kun aika on kulunut, niin niistä ei enää voi oikein lukea hirveästi mitään. Ja nyt on kulunut jo niin paljon aikaa, että ei voida enää varmaksi kertoa, että mitään ja näin. Ja mä en osaa sanoa tuohon mitään. Mä en tiedä. Tää on siis mun omaa ajatusta vaan tästä. Mun mielestä mun korvaan toi kuulosti vaan vähän erikoiselta, mutta siis joku luutuntija nyt siellä on varmasti taas kuulolla, niin voi sitten kertoa. Silloin kun nämä pojat katos, ei ollut edes pakkasta,
vaan oli siis 5 astetta lämmintä. Poliisi kuitenkin perusteli, että koska he olivat vuorilla, oli siellä kylmempää ja vesisateen takia lämpötila olisi voinut laskea edelleen. Mun ymmärryksen mukaan siellä ei kuitenkaan satanut. Ja toisekseen jäänteet ei ollut mitenkään erityisen korkealla. On pidetty aika lailla mahdottomana, että nämä pojat olisi jäätyneet kuoliaaksi. Ja vielä kun lisätään se fakta, että he ei olleet edes kaukaa kotoaan. Matkaa kotiin oli noin 2 kilometriä. Ihmiset ja varsinkin ehkä lapset voi tehdä typeriäkin päätöksiä paniikissa, mutta tämä alue oli kuitenkin lapsille tuttua. He olivat aiemminkin olleet siellä leikkimässä. Tämän lisäksi heillä oli kunnolliset vaatteet päällään, eikä he olleet esimerkiksi kipeitä. Voihan se toki olla, että he ovat vaan eksyneet, mutta et jäätyneet kuoliaaksi noissa olosuhteissa ei vaikuta monien mielestä hirveän todennäköiseltä. Siinä hyvin lähellä, korkeintaan 300 metrin päässä, oli armeijan ampumarata. Koska näiden ruumiin läheltä löydettiin ammuksia, onkin epäilty, että ampumaradalla ammuttu luoti olisi osunut yhteen pojista. Tähän liittyy myös se, että lasten ystävä on kertonut, että sinä päivänä kun pojat katosi, oli hän kuullut kovan pamauksen, jota oli seurannut kova kiljahdusääni. Tämä poika on pysynyt sanojensa takana vielä aikuisenakin ja on varma siitä, mitä kuuli. Eli tässä nyt siis viitataan siihen, että oltaisiin kuultu siis ampumisen ääni ja sen jälkeen pojan kiljaisu. Armeija on myöntänyt, että nämä luodit, jotka löydettiin, on peräisin heiltä, mutta kiistävät sen, että heillä olisi mitään tekemistä poikien kuolemien kanssa. Niin kuin mä aiemmin sanoin, niin poliisi ei ole koskaan tutkinut armeijaa kunnolla. Tähän liittyy teoria salaliitosta. Silloin kun pojat katosi, sotilailla, niin kuin kaikilla muillakin, oli vapaa päivä. Asevoimista on huomautettu, että tuona päivänä siellä ei ollut siis harjoituksia. Kuitenkin on sanottu, että, ja tämä on varmaan siis ihan tosiasia, että asevoimien komentajat voi ampua ilman valvontaa alueella. Eli kun tavalliset sotilaat tarvitsee aina jonkun valvoman ampumaharjoituksia, niin komentajien kohdalla näin ei ole. On raportoitu, että edelleen tuntemattomaksi jäänyt komentaja olisi tuona päivänä ollut ampumaradalla harjoittelemassa. Sitä, miksi tätä henkilöllisyyttä ei ole koskaan tuotu julkisuuteen, on herättänyt tietysti paljon kysymyksiä. Ihmiset on spekuloinut, että poliisit ei ole tutkinut asevoimia siitä syystä, että he yrittävät salailla armeijan tekemää rikosta. On ajateltu, että ehkä komentaja tosiaan oli osunut yhteen pojista ja rikosta peittääkseen olisi tappanut nämä muutkin pojat. Ehkä siksi poliisi ei olisi tutkinut asevoimia kunnolla, kuka tietää. Koska paikalta oli löytynyt näitä luoteja, monet uskoivat, että pojat oli ammuttu. Media oli myös kirjoittanut, että lapset olivat kuolleet ampumiseen. Lisäksi näissä pääkalloissa oli reikiä, mutta on todettu, että ne ei ollut luodin aiheuttamia. Kun luuhun ampuu luodin, se luu pirstaloituu. Nämä reijät ei kuitenkaan ollut pirstaloituneita. Kalloista kyllä löytyi muita vammoja, pieniä reikiä, jotka poliisi oletti tulleen kuoleman jälkeen. Koska tällaiset vammat eivät olleet tämän tutkijan erikoisalaa, hän otatti näistä kuvat ja lähetti ne antropologille Jenkkilään. Tämä tutkija kertoi heti oman mielipiteensä ja sanoi, että nämä vammat olisi selvästi tulleet jo ennen kuolemaa ja että ne olisi johtunut kovista iskuista päähän. Tarkkaa kuolinsyytä ei ole kuitenkaan koskaan pystytty selvittää, sillä tämä tutkinta oli hoidettu niin päin persettä, että monia todisteita oli tuhoutunut. Kun nämä kaikki jäänteet oli saatu tutkittavaksi, kävi ilmi, että siellä ei ollutkaan kaikkia jäänteitä, vaan vain osa. Eli kaikkia jäänteitä ei koskaan saatu ees tutkittua. Tämä on nyt siis mun omaa pohdintaa tässä, mutta siis vaikka näistä luista ja kalloista ei löytynyt niitä luodinreikiä, ei tietenkään voida tietää, että onko luoti mahdollisesti osunut esimerkiksi tähän Jong-kyuhun, jonka vaatteesta näitä hylsyjä löytyi. Eli eihän sen luodin ole ollut pakko osua luuhun, mutta toisaalta mä en taas tiedä, että onko niissä vaatteissa ollut reikiä. Koska jos luoti tulee, niin eikö vaatteessa silloin ole reikä myös? No kyllä niissä pitäisi varmaan reikä olla. Niin. Mä en siis tiedä enää, mitä mieltä mä oon tästä tapauksesta. Ensin mä olin ihan varma, että armeija on tämän takana, mutta toisaalta kun näistä jäänteistä ei löytynyt merkkejä ampumisesta, ja on sanottu, että pojat olisi hyvin voineet kerätä näitä luoteja, vaikka ihan siitä syystä, että he olivat lapsia ja nämä saattoivat olla mielenkiintoisia.
Ja sitten mietin sitä, että armeijalla olisi varmasti ollut resursseja hävittää nämä ruumiit sillä lailla, että niitä ei olisi koskaan löydetty. Mä en siis tiedä. Vanhemmat on myös useamman kerran haastaneet poliisit oikeuteen huonon tutkinnan takia, mutta he ovat hävinneet jokaisen keissin. Tämä tapaus on tosiaan edelleen ratkaisematta, mutta mikäli uusia vihjeitä ilmenee, niin tutkinta voidaan avata uudestaan. Lopuksi mä haluan vielä sanoa, että 2 vuotta näiden lasten jäänteiden löytymisen jälkeen, eli vuonna 2004, lapset saatiin vihdoin haudan lepoon. Heille järjestettiin kauniit hautajaiset ja poikien tuhkat ripoteltiin Nakdong-jokeen. Chan Inin isä puhui kaunista dokumentissa sanoen, että he halusivat poikien pääsevän leikkimään yhdessä vielä kuolemansa jälkeen. Kun mä sanoin, että nämä poikien jäänteet tuhkattiin, niin nämä heidän pääkallonsa on kuitenkin säilytetty. Mä toivon tosi kovasti, että tämä tapaus vielä joskus selviäisi. Ja mä mietin myös sitä, että olisikohan näistä todisteista, esimerkiksi niistä vaatteista tai niistä pääkalloista tai jostain mahdollista vielä saada jotain irti nykytekniikalla, vaikka mä en siis tiedä yhtään, että onko näitä vaatteita edes säilytty. Mä toivon, että ne on säilytty, mutta mä en kyllä yllättyisi enää mistään taaskaan. Mutta näin. Onko ajatuksia? No siis, en mäkään siis tiedä yhtään, että mitä tässä tietenkään ottaa, tai siis no kuka nyt tietää tosiaan, että mitä tässä on tapahtunut. Mutta mun mielestä se armeija on tosi epäilyttävä, just sen takia kun sä sanoit siitä, tai mun mielestä niin kuin mun isoin ajatus on se, mikä tavallaan kääntää tämän koko jutun, kun se armeija pyysi niitä vanhempia sinne silleen, että poliisi ei tiedä. Niinpä. Siitä tapaamisesta. Ja sitten se teki sen ihmekeissin, että Antonille jotain supervoimia mukaan ja näin. Niin mä en voi sille mitään. Mä siis ajattelen, että ne vaan yritti, tietsä, tehdä jotain niin uskomatonta, että jos ne vanhemmat puhuu, ehkä jopa siinä toivossa, että ja kun ne puhuu, niin ne vaikuttaa niin sekopäisiltä, että niiden uskottavuus menee kokonaan. Ja sitten sen takia se tutkinta niin kuin muuttuisi. Tai jotain. Mitä sä voit selittää edes joku armeijan muka luo jonkun tilanteen, jos ne, minkä takia ne edes antaisi jollekin vanhemmille supervoimia, jos niillä edes olisi semmoinen, tiedätkö, mahdollisuus. Niin, tai niin, kuin, niin siis ei, eihän siinä ole mitään järkeä. Siis, mua siis ihmetyttää se, että jos se on se armeija, niin kun kävi tuolla aikaisemmin ilmi, että niistä pääkalloista löytyi niitä vaurioita, mitkä siis käy yhteen lyöntien kanssa, että päähän on osunut joku kova voima. Kun niitä pääkalloja siis katsoo, kun mä oon nähnyt niistä kuvia, niin niissä näkyy siis semmosia monia jälkiä. Ja monet niistä pääkalloista on myös ihan siis rikki. Mikä se sana on? Siis ne on murtuneita ne pääkallot. Mm. Että ne ei ole enää kokonainen pääkallo. Että niissä on, niihin on selkeästi osunut joku kova voima. Niin mä mietin sitä, että jos kyseessä olisi joku sieltä armeijasta, niin eikö helpoin tapa olisi päästä eroon niistä lapsista ampumalla? Minkä takia he olisi käyttänyt tämmöistä voimaa? Mutta sitten mä mietin myös sitä, koska se yksi henkilö sanoo kuulleensa sen yhden laukauksen ja sen jälkeen kuuluvan kiljahdusäänen. Jos ne on ensin ampunut tätä yhtä, ehkä vahingossa, tajunnut kuin kova ääni siitä kuuluu, tajunnut sen, että nyt me ollaan kusessa, joku voi kuulla ton. Ja ne on, mutta onko se sitten hiljasta? Eihän se voi olla hiljasta surmata joku ihminen niin kuin lyömällä päähän. Kyllähän siitäkin lähtee ääni. Siis se, kun sä sanoit, että armeijalla on kuitenkin resursseja niin kuin kadottaa ne pojat, niin mä mietin sitä, että eihän niin kuin tommosen vahingon piilottaminen varmaan tulisi olemaan mitään järjestelmällistä armeijan toimintaa. Niin. Että en mä usko, että joku koko armeija siitä edes tietäisi, vaan ne olisi jotkut tietyt ihmiset, varsinkin jos se on joku ylemmän tason niin armeijalainen. Wow. Wow. Hanna käyttää täällä nyt hienoja termejä. Mutta ymmärrätte, mitä tarkoitan silleen, että ei siitä varmaan moni ihminen välttämättä ole tiennyt. Ja nyt mä niinku tässä en yritä, tiedätkö, heittää koko armeijasysteemi ainakin roskikseen. Se ei ole mun tarkoitus, mä en tiedä mistään mitään. Mutta sen tiedän, että useissa maissa ihan on tämmöisiä tiedettäviä tapauksia, että todistetusti armeijassa on tavallaan peitelty siellä tapahtuneita rikoksia niin paljon. Tämä on ihan juttu. Että tämä ei ole mikään, että ei kai ne nyt armeijassa ikinä mitään tuommoista. Kyllä vaan, niin tapahtuu. Ja tapahtuu edelleen ja on tapahtunut todistetusti. Joten sen takia jotenkin, tiedätkö, kun mä en
mä en tiedä, että tiedä mihinkään ei voi silleen luottaa. Niin ja täytyy kuitenkin muistaa siis se, että ihmisiä nekin on, ketkä siellä armeijassakin on ja työskentelee. Niin on. Mm. Ja jokaisessa paikassa, kaikkialla missä on ihmisiä, niin tapahtuu asioita, joita ei pitäisi tapahtua ja niitä asioita peitellään. Niin tapahtuu, sä oot niin oikeassa. Oli kyse sitten niin kuin ihan mistä tahansa työpaikasta esimerkiksi. Jokaisesta organisaatiosta kaikkialta löytyy niitä mätiä omenoita. Ihan, että ei se, niin, mä en siis, kyse armeija vaikuttaa tiiäks, niin epäilyttävältä tässä. Niin vaikuttaa. Ja tiedätkö, mitä mä oon niinku ehkä oppinut elämästä? Että tiedätkö, kun tälleen ulkopuolisena tosi monet ihmiset, niitä kutsutaan ammattilaisiksi ja on mukaan tosi järjestelmällistä, siis, mikä siis on totta. Mutta faktahan on se, että aina kun menee johonkin uuteen paikkaan tekemään jotain työtä tai aloittaa jonkun uuden harrastuksen ja näin, niin loppupeleissä semmoista vitun säätämistähän se niin kaikki on. Siis kaikki on vaan säätämistä. Ehkä joku ei nyt tajuta tätä ja sitten joku on silleen, että vittu mä tajun niin kovaa, mitä sä tarkoitat. Mutta siis mihin vaan menee, niin siellä on vaan ihmisiä, jotka yrittää parhaansa ja yrittää säätämällä päästä seuraavaan päivään. Niin kuin vaan siinä hetkessä selvitetään tilanteita ja muita. Ei armeija varmasti ole monella tapaa yhtään sen erilaisempi paikka. Ei varmasti olekaan. Ainoa ehkä useissa tilanteissa, kun on näitä keissejä ollut, niin on ehkä just se, että ehkä tietyissä paikoissa, missä säädetään, niin saattaa tietyissä tilanteissa olla vähän liikaa valtaa. Niin kuin peitellä vaikka jotain asiaa. Niin ja sitäkin spekuloitiin myös, että oliko armeija tohon aikaan, ainakin en osaa sanoa siis, tämä on vaan mitä mä oon lukenut, mutta siis, että olisi ollut poliisia korkeammalla arvoasteikolla, jos niin voi sanoa. Eli he on ollut myös poliisin yläpuolella, joka tarkoittaa sitä, että he on voinut sanoa poliisille, että te ette muuten tutki. Niin ja siis vaikka ei olisi ollutkaan, mutta mistä me se tiedetään, mitä ihmisiä siellä on, mihin tilanteeseen, kuka siellä on ollut, joka siihen sitten on oikeasti liittynyt. Sitä ei voi tietää ketään. Ei voikaan tietää ja sitten kun miettii sitä, että kuinka haluttomia poliisit on ollut koko ajan tämän tapauksen tiimoilta, niin en tiedä. Siis kyllä mä laitan mun petsit sinne armeijaan, että ne on tämän takana. Ehkä kyseessä on alun perin ollut vahinko, mutta tilanne on vaan eskaloitunut. Joku on silleen, että hoidetaan niin. Tämä näin. Ja sitten on taas säädetty ja sitten niin. Tässä sitä ollaan nyt. Joku kerää niin kuin. Ja siis eikä se ole välttämättä poliisien vika, että jotain ei tutkita. Siis jos tässäkin oletetaan, että joku ylempi taho on vaan sanonut, että hei, tämä ei ole nyt se, mitä me priorisoidaan täällä, moro. Niin mitä ne on voinut sille tehdä? Niinpä. Me nyt spekuloidaan täällä ihan täysin. Niin me aina tehdään. Niin tehdään ja siis halutaan kuulla ehdottomasti teidänkin ajatuksia tässä. Ja tosiaan halutaan varmistaa aina se, että te ymmärrätte, että me ei olla minkään alan ammattilaisia eikä myöskään tehdä tässä nyt mitään muuta kuin just nimenomaan spekuloidaan. Tiia ja Hanna spekuloi. Podcastin joka viikkoinen ohjelmaosio. Spekulaationurkkaus by Tiia ja Hanna. Jep. Mutta tämä oli siis tosi mielenkiintoinen. Mä oikeasti suosittelen Hanna ihan sullekin, että käyt katsomassa sen dokumentin sieltä. Mie käyn. Se oli tosi mielenkiintoinen ja niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, niin mun sydän vaan särkyi, kun mä katsoin niitä vanhempia. Niitä isiä, jotka oli jo vanhoja miehiä ja valitettava totuus taitaa olla se, että he ei tule koskaan tietämään, että mitä näille heidän pojille sitten lopulta kävi. Joo, siinä taisi olla tämän viikon jakso. Spekulaation urkkaukseen saa osallistua kommenteissa tai viesteissä tai ihan millä tavalla vaan teistä parhaalta tuntuu. Saa osallistua ja toivotaan ja kiitos taas kun olitte täällä kuuntelemassa. Jos haluatte kuunnella meidän sekoiluja, niin menkää katsoa se B-osasto. Ja Instagramista löytyy taas kuvia tapaukseen liittyen ja mitäs muuta. Ai niin, haluan muuten vielä, ketkä kaikki huomastaan, että Instagram ai jotenkin niin. Joku kaatu siellä ja tilejä poistui ja Meidän tili poistui joskus tunniksi pariksi varmaan joo. Jotain semmoista. Ja ette edes usko, mikä sydänkohtaus siitä tuli, kun me oltiin just laittamassa postausta sinne. Joo, siitä, että oltiin päästy sinne Spotify-listalle ja TikTokki oli mennyt viraaliksi ja kaikki piti onnellisena iloita siitä ja sitten ei päästykään enää Instagramiin, mutta onneksi se selvisi, että se oli vaan joku ihan globaali puki kyseessä. Joo, mä oltiin jo aloittamassa sen juh. Päivän ne sota siitä. Jep. Mutta joo. Joo, se oli villi päivä se. Niin oli. Pidemmittä puheitta
Byö, ensi viikolla tavataan serkut. Heippa! Heippa! Käy kurkkaamassa myös meidän peli- sekä vlog-kanavat. Meidät löytää kaikkialta helposti nimellä B-luokka. Kaikki linkit löytyy kuvauksesta. B-luokka-podcastin löytää myös somesta nimellä B-luokka official. Laittakaa palautetta, jaksoehdotuksia, kysymyksiä tai vaikka vaan kuulumiset tulemaan. Meidät saa kiinni kaikista meidän somekanavista sekä sähköpostilla. Kiitos kun kuuntelit. Nähdään seuraavassa jaksossa.